tähän kuluu 12 euron hinta kuuluu myös aamiainen, niin saadaan siltä sitten vielä päivä käyntiin. Sieltä saa tota leipää ja muroja ja jääkaapista löytyy sitten myös maitoa. No niin. Vittu, tää penkki on rikki. Anyway, niin seuraavaksi nyt meillä on sitten Avila tiedossa. Ja mut matkan pääkohteena tänään on kuitenkin Madrid, josta me ollaan valittu nyt 8 yöksi sitten Airbnb-paikka. Ollaan alettu tykkäämään niistä, tai ainakin minä. En mä susta Matteus tiedä. Kyllä mä tykkään. Kyllä sä tykkään. Mä tykkään. Hyvä. No niin, eli semmosesti lähtee tää päivä liikkeelle. Tykkään. Kyllä sä tykkään. Nyt on saavuttu Madridiin. Oh, täällä on ihan hirveen kuuma, kun puhalta tuulikin, niin se on sitä lämmintä. Mikä me täällä päätettiin kokeilla sitten täällä Madridissa metroa, koska meidän pitäisi päästä 6 tonne meidän hostin luokse, Airbnb-hostin luokse, jotenkin vähän kiire. Yösiamme tällä kertaa. Vähän sen pienempi, mutta kiva paikka. No niin, on aikamoiset lukat. Huomenta jotain Madridin lähiöä. Aha, kuuntelee sitä. Jes, me ollaan täällä Madridin lähiössä lähellä tätä meidän Airbnb-paikkaa. Tää on vähän kauempana keskustassa 6 kilsan päässä, niin me lähtäisiin tänään enää lähteä sielläkin käymään, mutta tsiikalla vähän näitä alueita. Täällä on ihan ihmisiä tälleen normaalisti viettää iltaa ja päivää. Hauskan näköistä seutua. Se fiilis, kun sä tajut, että täällä on kilpikonniikin vesistössä. Sap. Siellä on Madridin keskusta. Ja siellä on Matteus. Omakotikullan kallis lähestyy. Komia kaverina. Jari, tulta kiinni. Mä sain uuden kaverin. Hyvää yötä.